Morjesta jälleen kaikille ja tervetuloa Volvon entisöintiprojektin 3. osaan. Tässä jaksossa keskitytään Volvon konetilan purkamiseen, jotta hieman myöhemmin saadaan moottori nostettua pois paikaltaan. Jos sua kiinnostaa nähdä, miten Volvosta syntyi tästä tällainen hyvin karsittu tuotos, niin tervetuloa seuraamaan videota. Muistuttaisin myös tässä vaiheessa tykkäämään ja tilaamaan kanava, se auttaa tässä projektissa eteenpäin. Selittelyt ja introt sikseen, aletaan jälleen kerran taas oikeisiin hommiin. Aletaan irrottaa konepelti ihan ensimmäisenä. Me saadaan hieman lisää operointitilaa tänne konehuoneeseen sitten tällä tavalla. Saranathan konepellistä lähtee molemmin puolen 3 pultilla auki täältä ja konepeltihan sitten itse aukeaa sitten 2 pultilla täältä sisäpuolelta. Aloitetaan ihan ensimmäisenä siitä, että irrotetaan nämä 2 pulttia ja otetaan sitten saranat irti korista. Aletaan seuraamaan tätä irtiottamista. Heppiin se vaan ja joo, sehän tulee ihan nätisti. Nyt mistä päin? Se on aina vähän. Nyt voi vähän ruiskaa. Aika löysää tämänkin puolen valmiiksi. Tietenkin nämä on ihan oikeita peltiä, että tuskin jengi. Ei siellä, ei se oo. Se tulee nätisti auki sitten. Anna vähän lyö lubrikanttia väliin. Ota hallintaa tässä siltä puolelta. Mä käyn veivaan nää vielä auki kokonaan ja se sitten lähtee jo kohta liikkeelle. Joo, tuntuu aika hyvin tää. Ketä painava on? Vaikka ihan oikeata tavaraa on. Siinä ei paljon eristeitä näissä nokkapelleissä ole. Ei. Eikä myöskään mitään ylimääräistä. Kuuluu se oikea moottoriääni. Kyllä. No niin, kato pako irtos. Ja hän nousee näin nätisti. Onpa hyvä. Sitten Käydään vielä nakkaan nurtsille se, niin aletaan ottaa jossain vaiheessa sitten lukot ja systeemit pois. Siinä se konepelti nyt sitten ois. Tässähän meillä riittää työtä vielä. Meidän pitää muistaa ottaa toi Volvon logo tuolta irti ja lisäksi tuossa on tuo kromilista löytyy sitten täältä sisäpuolelta. Ja samaten sitten konepellin lukko. Joo, lukkopesää tai lukkomekanismi sitten irrottaa tuosta tietenkin. Me jätetään kuitenkin konepelti nyt tältä osaa tähän. Me palataan tähän hieman myöhemmin. Me lähdetään irrottamaan seuraavaksi nuo konepellisaranat. Kansikin omaiset on nähty. Kyllä. Saranat on nyt irti. Ollaan tässä apukuljettajan puolella tällä hetkellä. Täältä näkee nyt aika hyvin tästä, kun tää on aivan laho. Täältä tarpeeksi kun alkaa painelemaan, niin täältä tulee sormi jossain vaiheessa läpi. Tää reuna on kans tosi rajun näköinen. Tosiaan vaatii, että tämä puoli, mutta myös tuo kuljettajan puoli sitten vaihdetaan tämä osio tästä kanssa. Katsotaan nopea tuo kuskin puoli vielä, miltä se näyttää. Kuljettajan puoli on hyvin samanlainen kuin tuossa apukuljettajalla. Tää ei ihan niin läpiasti oo kuin toi toinen, mutta vaatii ehdottomasti vaihtamista tämäkin ja työtä totta kai. Seuraavana meillä on projektina alkaa ottamaan jälleen kerran lisää tilaa. Aletaan ottamaan kaasarit irti, saadaan tätä puolta konetilaa sitten purettua ja napataan teidät tuohon purkuprosessiin totta kai mukaan. Enimmät pensat pois ja päästään sitten purkaan kaasuttimia eestä pois. Yllättävän vähän, mutta siellä on toi Suodat jo ihan täynnä. Niin. Elikkä nyt me tehdään, kato me avataan tosta päästä se seukkin. Sivuleikkurit, kehtaakko tuoda? Joo, saadaan noin nippusiteet poikki, niin saisi jollakin tavalla valutettua tuohon astiaan noin, ettei oo työskentelyalusta aivan bensassa. Käytetään tuolla ja käytetään ylös alasin. Valutetaan tyhjäksi. Suodatin pois. Suodattimenkin voi vaihtaa nyt tässä sitten Samalla. kasausvaiheessa. Kyllä, mutta kasataan letkusto
takaisin sellaiseksi kuin se oli, niin se on, pysyy tallessa jokainen linjan pätkä. No, sieltä se lähtee. Tuolta ja siinä on ensimmäinen polttoainelinja otettuna pois ja nyt voi hyvällä mielellä alkaa. Kiitän. Ja näin. Ensimmäinen. Lämpöpeltiä kautta muuta suojaa. Ja toinen suodat. Kyllä. Heti tosiaan mukavasti tulee tilaa lisää. Saadaan suodattimet pois ja ehdottoman tärkeää nyt tietenkin on käydä hakemassa paperia, että tonne imukanaviin ei mene sen suurempaa paskaa. Jossain osassa tulevaisuudessa aletaan purkamaan noita kaasuttimia ja katsomaan vähän, että mitä ne on syönyt. Mutta seuraavaksi aletaan ottaa ne irti ja tehdään lisää tilaa. Aletaan seuraavaksi ottaa täältä ryyppyvivustot irti. Merkattiin tänne lapuilla. Kumpi on kumpia. Joo, että saadaan tulevaisuudessa kasattua hieman nopeammin ja helpommin. Aletaan ottaa nämä irti täältä tosiaan. Sen näköiset sokat, että älä häviitä. Täällä on muuten vähän tiukempi tää sokka. No. Ja sieltä. Vivusto irti. Siinä on molemmat pois. Pois ja sitten päästään itse niin kuin kaasuvivuston kimppuun ja sitten päästään löysäämään kaasuttimet. Vivusto on ihan perusputkisokalla, joka on totta kai laitettu näin päin, että se on mahdollisimman hankala ottaa auki. Voi olla joo. Sieltä. Noniin. Sokka irti. Joo, eli nyt on suurimmat osat kaasuvivustoa purettu. Toki takapäässä on vielä toinen samanlainen tanko, mutta sitä ei tässä vaiheessa. Se otetaan sitten, kun saadaan imusatsia ja pakosatsia pois. Että sinne päästään hyvin pienillä sokilla kaikki kasassa, niin ettei hukattas mitään. Kaasuttimet on nyt käytännössä kokonaan otettu pois. Muutama mutteri täällä vielä hepissä. Että tää nyt ei ihan karannut käsistä. Nostetaan pois ja katsotaan mitä se on syönyt. Tässähän on muuten tällainen homma. Toi etumainen mutteri ei mahdu tulemaan pois ennen kuin nostaa kaasutinta eestä pois. Nimittäin se vastaa tuohon kaasuttimen runkoon. Ja nyt se tippuu tonne ja nyt mä kalastelen sen meisselillä mäjelle. Ja sieltä meillä nousee 2 kappaletta kaasuttimia. No kaasarit on siinä, paskasethan ne on, mutta toimivat. Nämä siirretään kuitenkin nyt tonne pöydälle ja ihmetellään niitä sitten tulevissa jaksoissa. Räjäytetään ne sitten osiin. Nyt kun kaasuttimet on irti, niin nätisti päästään tänne lämpöpelteihin ja pakosatsiin sitten kiinni. Pakosatsi on tosiaan kans täältä muttereilla joka kulmasta kiinni. Yhteensä 8 niitä taitaa olla, jos muistan nyt ihan väärin. Otetaan ne irti ja saadaan taas hieman lisää tilaa. Tässä on paras marssijärjestys tällä hetkellä, kun pakosarjaa otetaan irti, niin tuolla takana on tosi hankalassa paikassa mutterit, niin päätettiin, että otetaan laturi irti tässä vaiheessa. Volvossahan menee laturin johtojärjestys musta, punainen, vihreä. Tääkin näkee todennäköisesti jostain asennuskaaviosta, mutta tää nyt toimii itsellenikin parhaimpana muistuttajana. Napataan tuosta laturi timelapses pois ja keskitytään sitten tuohon pakosarjaan uudestaan, kun taas lisää tilaa. Ai vittu. Mikä se oli? Urtu tuo mukaan. Ai vittu. Tai pultti. Tuohan lähtee sitten niinku, tonhan kyllä saa pois. Kun tota saa vaan vaikka vähän lämmäytettä. Ensin liottaa hyvään toviin ja sitten lämmittää. Ei se auta, pitää lyödä tuo musta pyyhä poikki heti tosta tyvestä. Tietenkin jos mä saan... Sehän on tullut, todennäköisesti tulee siitä, kun tarpeeksi lenkuttaa.
Otta, mä laitan siihen malari. Mm-hmm. Teipata sienes. Täytyy kyllä sanoa, että jos toi on ensimmäinen asia, mikä katkeaa. Ja aika vähän on se nyt. Joo, silleen miettii. Joo, annaks. Onko toi 13? Niin se on sitten silleen, että näppivoimilla ei tuu, mutta räikkikään ei enää naksu. Joo, just se. The spot. Se G-spot. Toho, oota. Perkele. Mä en tiedä, että annat se mulle se. Ei, kun koita mahuttaa sitä. Oi luoja, vittu. Hei, mennä. Kokeillaan tämmönen kombinaatio. Meillä on vielä yhden. Joo, suoraan. Tosi. Jos ei muuta, käytetään meillä työmaalla tää. Käyttää induktiolämmitintä silleen bui ja vääntää auki. Mä väitän, että se on helpoa siellä tehdä. Häh? Mä väitän, että se on kuule helpoa siellä tehdä. Meillä ei ole nimittäin töhö. Nosta auto. Vittu, tää on kyllä hauska saatana. Niin tuntuu, että itsestä on mitään hyötyä, kun kaikki on niin ouvon kokosta ja erin kokosta ja väärän kokosta. Ja niin kuin tuntuu, että saako tässä nyt vittu itekään mitään aikaiseksi, että pitäisi olla mukaan alan ammattilainen. Joo, eli nyt näkee hyvin, kun laturi lähti edestä pois. Eli ongelmakohta on tämä, missä pakosarja liittyy itse pakoputkistoon. Niin tämä kyseinen laippa. Niin kuin näkyy, siinä on pinnapultit. Ne on joka kulmassa. Tossa näkyy yksi, tuolla toinen. Ja sitten täällä niin sanotusti takapuolella on vielä yksi. No, siinä itse asiassa läpi asti on pinnapultti, mutta siellä on yksi kappale kiinnikkeitä. Niin sitten päästään irrottamaan pakosatsi, imusatsi kokonaisuus, jonka jälkeen pystytäänkin hyppää kuskin puolelle ja tekee sinnekin lisää tilaa. Ootako, otetaan kalu pois. Joo. Boltex on kyllä mahtava. Tää on älyttömän hyvä, älyttömän riittosa. Älyttömän kallis. Älyttömän kallis, it is what it is. Erittäin hyvää tavaraa. Iso suositus. Se pitää aina mennä tuolta niin mahdollisimman monen mutkan kautta tuolla käy. Joo. Hyvä kysymys. Noniin, irti jo. Putki irti. Kyllä. Loistava. Sitten se pakoimusarja. Kyllä. Tehostimen linja lähtee tästä. En tiedä kuin hyvin te. Näettekö te? No näette te vähän jotain siitä. Mut tehostimen linja pois. Kokeillaan se. Katto! Lähtee mukaan niinku räikällä. Ui saatana. Pikkuvekki epa. Eli täällä näkyy pakosarjan niin kun mutterin alla on sisäkennalle menevä nestelinja, metallilinja ihan kiinnikkeestä pois, jonka alta sitten yksi kappale prikkoja vielä pois. Sitten ei olekaan enää kuin toi kaiken herrin mukaan yksi kappale muttereita ja sen prikka, joka toimii myös palautusjousen vastakappaleen. Ja nykäistää irti. Irtos vissiin. kyllä. Noniin, se on siinä. Nämä on välillä tällaisia lievästi voimaa vaativia asioita, mutta Sieltä se tuli. pakokautta imusatsi paletti. Tämähän on tosi paskanen täältä. Tää moottorilohko on selvästi vuotanut täältä. Täältähän näkee täältä pakosarjan tiivisteestä, että tää on lohjennut ja tää on täältä sitten päässyt vuotamaan. Samoin kuten tuolla perällä, niin tähän kannen päälle on täältä vuotanut sitä
öljynuhjua ja tää nyt ei ihan niin pahassa kunnossa tää tiiviste tästä oo, mutta koko tiivistehän menee tosiaan uusiksi joka tapauksessa. Koitetaan tulevaisuuteen sitten pyrkiä siihen, että se ei sitten vuotaisi ja tekisi tämmöistä sotkua, mikä täällä nyt sitten on sille freshille maalipinnalle. Meillä alkaa olla aika hyvin tää apukuljettajan puoli nyt purettu. Täältä löytyy vielä näitä lokilämpärin johtoja ja lasinpesunestesäiliöitä, muutamia maapiuhoja ja täällä sitten lisää elektroniikkaa. Näitä puretaan jossain vaiheessa lisää, mutta me koetetaan seuraavaksi alkaa keskittyä tuonne kuljettajan puoleen, tehostimiin ja virranjakajan johtoihin ja tulpanjohtoihin. Ja otetaan samalla irti sitten akun kiinnityspaikkaa tuolta, sekin pitää saada pois ja puhistettua ja katsotaan kuinka mätä se sitten on. Pitääkö se uusia vai meneekö se puhdistus maalaustyöllä sitten. Katsotaan tuolta puolta sitten lisää. Koitetaan murehtua vielä. Ime. Niin sitä pitää. Ennenaikainen laukeaminen nyt paijalle. It is what it is. It is what it is. No niin, no se on sitten siis. No en tiedä. Naps. Ei mene vielä poikki. Naps. Me lotto tällä hetkellä, että napsuuko poikki vai ei. Ei, ihan se täältä tulla. Mut se, että jos se menee lysmään, niin tää on käyttökelevot. Niin. Herra veljeni. Juu. Auki on. Etupää. Nonni! Hienoa, mihinköhän se jäi? Ei se nyt mitään läpi, jos teet tullut. Oho, kato vaan. Nonne. 10 millin lenkki. Lenkkimillin 10. Oota hetki. Mä katsotaan. Toisesta päästä ampuu. Joo. Se on siinä. Nyt olisi jarruputket käytännössä purettu pois. Toki ne on... Tätä ei otettu vielä pois. Ei kun se ei lähde. Se ei lähde. Niin, sama kuin alapäässä. Se pitää sitten käydä pajalla. Päässylinteriä pois, eli sehän on huimalla 2 mutterilla kiinni. Oho. Siellä on vähän ruosta korroosiota. Eli tehostinhan tulee 4 kiinni jalkaan, joka sitten menee tuonne polkimille. Nyt aletaan aukoa se ja katsotaan miten ukkojen käy. Sehän irtos. Tässä tulee se. Se on vielä... Jostain kiinni. No se on sieltä polkimelta se haarukka. Pääseekö sä kattoo? Katsotaan. Ja sen saa pois. Katsotaan. Tullaan siinä vaiheessa savottaa, että päästään kokeilemaan ottaa tehostinta pikkuhiljaa Joo, se tulee täältä pois ja nostetaan johtosatsi eestä ja siihen. Tuliko? Siinä se paletti jo. Se on koko paletti mulla täällä kädessä. Ja Oikein. tosiaan tehostimen alla näemmä on yksi KPL telineitä, jota ei aluksi huomattu, eli se tulee tänne koriin kiinni. Tosiaan tälleen prikap pitkin kyliä, mutta sieltä ne löytyy. No tuleeko se siellä? Hiljalleen nitkuttaa. Valteeksi. No niin. No meneehän se. Käy persaukseen kipiää tää asento.
Ota, siis tähän tulee tästä tosi nätisti. Mikä vittu? No siitä kato menee se pultti läpi. Voi saatana. Niin. Tämä on joku Aatami aika. On. Saatana. No ne. Otappa siitä. Sinnehän käyttää vedetä partavetänä. Pari lähtenyt pikkusen vedetä. Joo. Se kato, piti vähän laittaa lubrikanttia väliin. Monasti näin nuoren rouvan. No niin, tulee se sieltä. Tulee, mutta kun tulee joka puolella. No veet on ainakin pois. Läävesiletku sitten seuraavaksi. Mulla on tämmönen vähän golfarityyli. Toisessa kädessä vaan räpyy. Ei siellä noita porvarilajeja harrasteta. Joo, siis pelkästään. Joo. Pemarilla ajoa ja Niin. golfaasta. No niin. Pausuta säiliä pois. Se on korkein tietenkin aukasis, niin se tulisi No, repiä. se oli äsken auki, mutta mä en saa sitä enää auki. Joo. Se on se hyvä. Niin. Jätkät vaan vittu. Sä oot hanskat ja kaikki. Niin. Teepä säkin jotakin hyödyllistä ja pidä syylhöstä kiinni, kun mä mautan sen toisen puolen auki. Niin. Onko se vielä yhdelläkin? Ei, kun sieltä se nousee. Vähän lisää nestettä. Otatko sä sieltä päästä, jos mä otan tältä? Sitten ilman, että kennohan joo. Mitään on siivetkin lähellä lähellä. Niin jo. No niin, syylläräkin irti. Eikö se 3 lakki? 1, 2, 3. Missä sä täällä 3 näet? Eikö tossa on 1 paikka? Ja täällä on toinen. Ja tuo on vaan semmonen tappi. Siis se oli vaan 2. Mä ajattelin, että se oli niinku... Tuolla on semmonen tappi, mikä on. Aina perkele, no eihän siinä sitten. Akkuko teillä mäjeen? Joo. Tuleeko se mukaan? No kyllä se Volteksi sitten auttaa. No se on vissiin vähän tiukempi. No okei, se sekin. Katsoppa, niin se viimeinen napsahtaa sitten poikki. Ei se. Tää paljastaa. No pölyä, paskaa. Mutta ehjää pelti. Ja se on yllätys. Tuo on nimittäin niin pahan näköinen kyllä tuo, että... On akkuko täällä oli kyllä oikeastaan aika pahan näköinen. Onhan tää Tää täältä... Ei kuin pehe. Ja se nyt Tää täältä niinku maali lähtee pois, mutta itsessään niin on kyllä kova. On tää niinku... On se kova. On se vaan maalin syönyt sieltä. Että... Mut niinku, kyllä tässä niinku vahvistuu vaan koko ajan se, että kyllä tää niinku konehuonekin oli pakko purkaa ja maalata kyllä niinku uudestaan. Eihän siinä kyllä, niinku kyllä. kahta sanaa ole. Joo, ei tätä tän näköiseksi viiti jättää, jos autosta tekee hyvä. Ei. Sitten tuosta Volvon syyläristä muutama sana. Tosissaan niin kuin videolla näkyy, niin syylärin sisällä on kertynyt ajan saatossa aika paljon näkyvää epäpuhtautta. Jotta tuota saataisiin puhdistettua, niin tein mielestäni aika jäykän sitruunahappolijuoksen puhdistusta varten. Kuten tässä näkyy, niin laitoin ensin tuota raetta suoraan syyläriin ja tuossa kiehuvassa vedessä oli sitä myös aika reilusti. Pari päivää annoin tuon veden istua syylärissä ja kuten videolla näkyy, niin aikamoista suklaapirtelyä sieltä sisältä sitten tulikin. Että ei kai tuo puhdistus ihan hukkaankaan mennyt. Tulenkin tuon syylärin vielä kertaalleen huuhtamaan, joten laita ihmeessä tuohon alas kommenttia, että mitä silloin voitaisiin tuonne kokeilla. Jos mä pietän, niin ammuks sä? Ei kun sä ammut, mä viitin. Valmis? Joo. Voisi olla se, että siitä tulee paljon. Sitten vaan napsi ja kops. Nyt alkaa tulee rako. Oh. Taas seukki välistä. Ootapa, mä otan nämä pultit helvetti. Ennen kuin ne... Onpa tiukas. Onko ikinä käytetty pois? Tuskinpa. Niin. No perkele, on se vaan tiukka. No niin, nyt kuulostaa aika hyvältä. None, tuli se. No. Näin nämä on nämä pienet asiat, mitkä vie äkkiä aikaa. Kyllä, tämä tällekin pesu isosti. Kyllä. Siellä oli kommenteissa, että ota puskuri ihan runkoaisasta irti, niin nyt se on niinku työ alla. Juu, vähän se on.
Tulee. Joo. Kato vaan. Älä kättä sitten särettää. Ei. Ja samaan tien käsiin auki. Mikä se oli? Oliko se 19? 19. Joo. Kato, vähän lubrikantteja kun oli välissä. Ei mitään. Meitsi piettää tästä kiinni. Ei tipaa. Pitää katkaista toi nippusyde tosta. Mitäs ne pidät? Ja se on hänessä. Ja rinse and repeat toiselle puolelle. Kyllä on. Siinä ensimmäisessä jaksossa puhuttiin tästä tilasta tässä niin syyläri edessä, etuseläikö takana. Ja tää tosiaan näyttää nyt tältä. Tänne päästään nyt tosi kivasti sisälle. Täältä tosiaan niin kuin näkyy, niin maali syöpyy pois ja tää rotisee tämä maali täältä. Ja tää nyt ei mikään maailman pahin oo missään nimessä. Mutta silti tästä pitää ottaa peltejä pois ja maalata uudestaan. Pysyy tulevaisuudessa seuraavat 50 vuotta sitten hyvässä kunnossa. Niin ja nythän sinne päästään näkemään noihin saumojen alle, kun otetaan naamapelti pois. Juuri näin, juuri näin. Mitä se on oikeasti syö? Tiedä kuinka ruostassa se on täältä saumoista niin, vai onko saumoja massattu sitten, niin. En tiedä. Me aletaan aukomaan seuraavaksi tää maski. Ensimmäinen naamapelti irrotettu. Ihan hyvässä kunnossa on tämäkin. Toiselta puoleltakin niin vähän täällä on jotakin välissä ehkä joskus ollut, mutta... No tältä puolelta näkee, että siellä on ehkä ollut jonkunnäköinen massa välissä tai jotain muuta, mutta Mutta hyvää kuntoisen pölysihän nämä on, mutta kaikki menee uudestaan maalaukseen, niin eipä sillä oikeastaan merkitystä ole. Jatketaan seuraavaan peltiin ja homma rokka. Ja niin jo isompikin maski, pelti irti. Tämäkin hyvässä kunnossa. Tosiaan tää välitila, tää on silleen jokseenkin hyvässä kunnossa. Vähän täällä sitä maali halkeilee. Ja täällä sitten nämä lampun niin kuin alaosat täältä, niin nämä on syöpynyt täältä pois, mutta nekin tullaan sitten paikkailemaan sitten uudestaan. Totta kai pitää muistaa ottaa täältä nämä ajovalojen säädöt pois. Täällä on vielä yksi kromilista. Sitten on se etusäleikön alaosan sen tapin. Kumeet on täällä vielä. Niin näitä pitää sitten muistaa tietenkin ottaa pois, ettei me maalaamolle sitten näiden kanssa ja ei pääse hukkumaan. Me nostetaan tämä nyt sivuun. Aletaan purkamaan toi loppukonetila ja ihmetellään sitten seuraavaa. Katsotaan, tuleeko tästä pois. No muutama teräväisku niinku tonne päin. No. Joo, siinä se on. Vesipumpu siima pyöri. Jos tätäkään ei tiedä mikä tää on, niin ilman merkkaamista, niin kyllä kyllä saa autorakentamiseen jättää toisen. Siihen pisteeseen ollaan täällä nyt päästy, että merkattiin täällä tulupajohot. Puola on nyt otettu irti, Puola piuha roikkuu tuossa. Napattiin lasinpesuun ja sitten säiliöitä poissa. Jännitteen säätimen kanssa oli semmoista säätämistä, että koetettiin ottaa täältä tuo paikka irti ja tämä paikka irti, että oltaisiin saatu tämä irti tuosta johtosatsista. Tässähän nämä kaapelit, tässä ne menee laturille, mutta sitten ei saada enää tätä jännitteen säädintä mihinkään kiinni, kun pellit on pois, niin ei saada oikein lyömämeisseliäkään sitten silleen noihin. Laitettiin Boltexin likoamaan tämä, niin myöhemmin uudestaan katsotaan mitä tästä sitten tulee. Mutta sinänsä meillä on gameplan aika hyvin selvä. Meillä on toi defalaisen pistoke on irti täällä. Lokilämpärihän löytyy, toi johto löytyy nyt tosta. Se menee tonne lohkoon. Ja sitten tämän ohjaussimpuka kanssa ollaan tehty gameplani, miten tätä lähdetään sitten purkamaan, mutta siitä sitten vähän lisää myöhemmin. Siihen tarvitaan vähän patenttia sun muuta. Kyllä vain. Ja niin ollaan
tämän kolmannenkin video loppusuoralla. Hyvältähän se auto näyttää ja pikkuhiljaa aletaan olemaan valmiita moottorin pois nostamiseen. Sitten vielä hieman tuosta ohjaussimpukasta, mitä sille aiotaan nyt sitten tehdä. Tarkoitus on siis purkaa tämä koko yksikkö pois ja rakentaa tuonne auton alle ohjauskulmiin lattaraudasta kappaleet, jotta meillä pysyy etupyöreen ohjaus kuitenkin tallella. Tämähän helpottaa sitten meitä, kun aletaan siirtää autoa trailerille ja siirretään sitten tuonne maalais- ja peltitöihin. Sekä myös se palvelee sitten siellä päässä auton liikutettavuutta. Kiitos jälleen kerran teille, jotka olette tänne videon loppuun asti päässeet. Muistakaa jälleen kerran tykätä, tilata ja kommentoida tuonne alas, mitä mieltä olette tästä projektista. Ihan vielä täyttä varmuutta tulevan videon sisällöstä ei ole, onko se vuorossa moottorin purkamista vai sisusta purkamista, se selviää sitten ensi kerralla. Kiitos teille kaikille, se on ensi kertaan, morjens. Työnjohtaja. Tulee kertomaan mikä on. Onko sä kertomaan? Ai. Sekunti sitten nähtiin. No sitä minäkin. Kiitos, kiitos. Itsellesi. Se on kauhean vaativa työjohtaja. Niin jo. Se on heti kun me lopetetaan tekeminen, niin pau. Et se niinku... Ei turhaa löyhäillä. Joo, ei todella.